rajaa. Tuolla on Vesku. Sulla on Jake ja Mikko on jossakin tää rinteessä. Moi. Se on nyt sitten vähän sillat vuorossa. Sieltä Vesku. Sitten seuraava. Laura seuraavana tossa. Jake, hei, Jake on tuolla. Jake meni ohi. Sitten tulee Laura. Sitten Mikko. Tervehdi kameraa. Kommentit. Ihan hyvä. Hyvä. Jyrkkä. Nyt on vähän silloin sit laskettelujen jälkeen täällä Astrid on mennyt. Olisiko kommentteja nyt sitten laskettelujen? Aika hyvä meno ei sinne. Joo, hyvin meni. Oman tasana lyhyt. Noniin, kiitos.